Ja äärimmäisen superhyper mukavaa nähdä sinut näin runsaslukuisena paikalla täällä tänään. Ja tervetuloa mukaan seuraamaan luentoani hermoston ja hermosolujen rakenteesta ja toiminnasta. Tässä esityksessäni ilmenevä jäsentely on varmaan hyvä lähtökohta myös silloin, jos joudut näistä asioista kirjoittamaan vaikkapa esseen. Joten olehan tarkkana. Hermostoa tai hermosoluja käsittelevissä esseissä tulee tyypillisesti vastaan tiettyjä peruskäsitteitä, jotka aina täytyy uudelleen ja uudelleen kerrata. Ja tässäpä meillä on hermosolujen perusrakenne. Hermosoluun kuuluu hermosolun keskus eli sooma. Siellä sijaitsee tuma, siellä on mitokondrioita, solulimaa, karkeata solulimakalvostoa ja niin päin pois. Kaikki tavallisistakin soluista tutut rakenteet. Solukelmusta tuolta soomasta työntyy ulos kuitenkin ulokkeita, jotka ovat nimeltänsä tuojahaarakkeita eli dendriittejä. Dendro, sehän tarkoittaa puuta, ja nämä muodostavat vähän tällaisia puun latvukseen viittaavia muodostelmia. Hermosoluun liittyy myöskin viejähaarake, eli aksoni. Nämä muodostavat rakenteita, jotka muistuttavat selvästikin nakkimakkaraa, ja kutsunkin tätä usein leikillisesti A-luokan nakeiksi. Tämä aksoni on se osa, jossa impulssi saattaa siirtyä hyvinkin pitkiä matkoja tuolla meidän elimistössämme, ja näin ollen siellä esiintyy siis paljon actionia tuolla aksonissa, ja siitä sen voisi vaikka muistaa. Aksonia päällystää itse asiassa tuolla nakkimakkaroiden kohdalla aina sellaiset kuin Schwannin solut, jotka tästä tehdyssä poikkileikkauksessa paljastuvatkin solukelmunsa osalta kierteisiksi. Schwannin soluissa tuma on pieni tuollainen pullistuma, ja solukelmu muodostaa tosiaan tällaisen monikerroksisen, vähän niin kuin sähköjohdon eriste osan varsinaisesti tuon hermosolun päälle. Hermosoluista on olemassa myöskin myeliinitupettomia soluja, erityisesti autonominen hermosto, joka hermottaa vaikkapa ruoansulatuskanavaa, ei sisällä näissä viejähaarakkeissaan myeliinituppeja. Ja nämä siis syntyvät sellaisista kuin Schwannin soluista. Kun impulssi saapuu päätenappulan kohdalle, se saa kemiallisen muodon. Ja tänne kahden hermosolun väliseen pienen pieneen synapsirakoon erittyy hermosolun päätenappulasta välittäjäainetta. Ja tämä kyseinen rakonenhan on nimeltänsä synapsi. Ja kun siellä impulssi ottaa kemiallisen muodon, niin sehän muistuttaa aivan snapsia. Toisin sanoen synapsirako on tuolla. Yhden hermosolun muodostamaa viejähaaraketta voidaan kutsua myöskin nimellä hermosyy tai hermosäie, mutta tällaiset hermosäikeet harvoin esiintyvät yksin. Sen sijaan ne yleensä muodostavat kimppuja. Ja niitä kutsutaan hermoiksi. Ajatellaanpa, että meillä olisi useampi hermosolu, ja jokaisesta tällaisesta hermosolun solukeskuksesta lähtee aksoni, eli nämä A-luokan nakit. Ne monesti ryhmittyvät kimpuiksi. Tässä on tällainen pitkittäisleikkaus kolmesta hermosolusta, joiden aksonit tässä sitten ryhmittyvät rinnakkain. Ja jo tällaista muutaman aksonin paksuista esiintymää voitaisiin sitten kutsua hermoksi. Totuus on kuitenkin se, että näissä hermoissa on huomattavan paljon enemmän aksoneita. Hermot nimittäin eivät rakennu yksittäisistä aksonikimpuista, vaan poikkileikkauksessa itse asiassa paljastuu, että täällä onkin olemassa tällaisia aksonikimppuja,
Vaikkapa tässä tällainen poikkileikattu aksonikimppu, jokainen pyörylä tuossa olisi yksi aksoni, vaan täällä hermossa on kimppu aksonikimppuja. Toisin sanoen hermot ovat eräänlaisia tällaisia metakimppuja, yhtä tasoa vielä korkeampia. Eli hermo on kimppu aksonikimppuja, leikillisesti metakimppu. Kun hermot kerran ovat tällaisia aika karskeja rakenteita elimistössämme, niissä impulssit myöskin voivat kulkea kahteen suuntaan. Voi olla, että tällaisessa hermossa vaikkapa tuon aksonikimpun alueella impulssit kulkevat kohti selkäydintä, mutta tuossa naapurikimpun alueella vastaavasti impulssiliikenne saattaakin suuntautua esimerkiksi selkäytimestä ulospäin. Hermostoa voidaan luokitella sekä rakenteen että toiminnan mukaan. Ja rakenteellinen luokittelu perustuu käsitteisiin keskushermosto ja ääreishermosto. Tässä rakenteellisessa luokittelussa keskushermostoksi luetaan kaikki se, mikä on pääkallon ja selkärangan sisällä. Toisin sanoen aivot ja selkäydin ovat näitä hermoston osia. Ja tällaisessa luokittelussa tuo keskushermoston vastapari, ääreishermosto, on kaikkea sitä, mikä jää sitten aivojen ja selkäytimen ulkopuolelle. Kun tämä rakenteellinen luokittelu on käyty lävitse, voidaan seuraavaksi vilkaista hermoston luokittelua toiminnallisin perustein. Ja tässä vastaan tulee se vinha asia, että meidän kaikeksi onneksi ei tarvitse huolehtia elimistömme kaikesta hermoviestiliikenteestä itse, vaan hermosto hoitaa osan ja erittäin merkittävän osan elimistömme toiminnasta ihan itsenäisesti. Hermostossa on nimittäin erikseen tahdonalainen eli somaattinen osa. Ja tähän kuuluu nyt koko joukko motorisia ja sensorisia hermoratoja, jotka voivat sitten puolestaan esiintyä yhtä hyvin tuolla keskushermoston kuin ääreishermostonkin alueella. Näihin me voimme vaikuttaa tahdonalaisesti. Esimerkiksi voimme saada hauskan idean, että huitaisempa mummoa kirveellä päähän, ja toisaalta voi myöskin mummo vaikka herkistyä sitten oikein tarkkaan tunnustelemaan, miltä se tuntuu sensorisen tahdonalaisen hermostonsa avulla. Sensorinenhan tarkoittaa siis aistiva, motorinen on liikehermosto. Tahdonalaisen eli somaattisen hermoston rinnalla on sitten myöskin tahdosta riippumaton, toisin sanoen autonominen hermosto. Tämäkin sijaitsee sekä keskushermoston alueella että sen ulkopuolella, ja tähän sisältyy myöskin motorisia ja sensorisia hermoratoja, mutta niiden toimintaan emme itse voi vaikuttaa. Tahdosta riippumaton hermosto jakautuu kahteen keskeiseen puolikkaaseen. Puhutaan sympaattisesta hermostosta. Tämä on sellainen osa, joka on aktiivinen silloin, kun olo on meillä vähemmän sympaattinen. Toisin sanoen, jos meitä stressaa ja ahdistaa, tai jos joudumme vaikka johonkin paniikkitilanteeseen, esimerkiksi kolariin tai vähältä piti kolariin, se olo, mikä meidät silloin valtaa, on tämän sympaattisen hermoston tapa ilmentää olemassaoloaan. Ja niin hassulta kuin se tuntuukin, näissä tilanteissa, joissa sympaattinen hermosto on aktiivinen, meidän olomme on vähemmän sympaattinen. Toinen autonomisen hermoston puolikas on nimeltänsä parasympaattinen hermosto. Ja minulla on tapana tämä
kirjoittaa näin. Nimittäin parasympaattinen hermosto toimii silloin, kun olo on paras. Esimerkiksi vaikkapa hyvän aterian jälkeen. Se raukeus, joka tulee, ruoansulatuskanava toimii hienosti ja sydämen lyöntitiheys laskee, veri kertyy mahalaukkuun. Kaikki levollisuuteen ja mukavaan oloon liittyvät oireet ovat juuri tämän parasympaattisen hermoston ilmenemismuotoja. Hermosolujen solukeskuksilla on meidän elimistössämme taipumus kerääntyä pieniksi ryhmittymiksi. Nämä ryhmittymät ilmenevät esimerkiksi vaikkapa hypotalamuksessa niin, että kun tehdään siitä halkileikkaus ja sopivasti värjätään sitä hypotalamuksen aivoleikettä, niin näkyviin tulee pieniä tummempia läikkiä. Nämä voimakkaasti värjäytyvät paikat ovat juuri tällaisia tumakkeita. Ja kun ne sijaitsevat jossakin aivojen ulkopuolella, niitä kutsutaan nimellä ganglio. Sympaattisen ja parasympaattisen hermoston keskeisimmät gangliot on esitelty tuolla oppikirjassamme sivulla 94. Tyypillistä on se, että parasympaattisen hermoston gangliot sijaitsevat yleensä aika kaukana selkäytimestä, lähellä kohdeelimiään. Sen sijaan sympaattisen gangliot sijaitsevat selkärangan molemmin puolin ja sen koko pituudelta. Varsinainen kohdeelin sijaitsee aika kaukanakin sitten näistä sympaattisen hermoston ganglioista. Sekä aivoissa että selkäytimessä siis esiintyy alueita, joissa on paljon solukeskuksia. Näitä alueita kutsutaan paitsi tumakkeiksi ja myöskin usein nimellä harmaa aine. Aivoissa aivokuori koostuu nimenomaan aivosolujen solukeskuksista. Se on siis harmaata ainetta. Sen sijaan tuolla selkäytimessä rakenne on päinvastainen. Siellä harmaa aine muodostaa tuonne selkäytimen sisäosaan perhoseksi kutsutun muodostelman. Ja sen ulkopuolella puolestaan sitten on valkea aine, jossa varsinaisesti ovat sitten A-luokan nakit, toisin sanoen viejähaarakkeet. Tämä perhonen tässä on nyt lainausmerkeissä, mutta se on kyllä ihan virallinen tuollainen anatominen termi. Jos ajattelemme, että tässä kuvassa olisi yksilön selkäpuoli tuolla ja vatsa täällä, ja tämä on nyt poikkileikkaus selkäytimestä, niin nämä perhosen siivet ovat toisaalta nimeltään myöskin pylväitä. Näitä selkäpuolella olevia perhosen siipiä kutsutaan takapylväiksi ja etupuolella olevia perhosen siipiä kutsutaan vastaavasti mielikuvituksellisesti nimellä etupylväät. Meidän selkänikamiemme välistä tulevat ja lähtevät hermot selkäytimen sisällä itse asiassa sisältävät kaksi eri reittiä. Täältä etupylväiden alueelta selkäytimestä ulos kulkevat motoriset impulssit. Näitä selkäydinhermon haaroja kutsutaan etujuuriksi. Vastaavasti takajuuret ovat se reitti, jota pitkin impulssit palaavat selkäytimeen, mutta selkäydin kanavan ulkopuolella nämä molemmat juuret yhtyvät ja tuo selkäydinhermo sisältää näin ollen sekä motorisia että sensorisia viestejä. Aisti-informaatio tulee tuolta takajuuren kautta selkäytimeen. Ja tämä
kimppu, aksoni kimppuja, joka tuolta selkärangasta ulos sitten poistuu, on nimeltänsä selkäydin hermo. Tällainen poistuu kummallakin puolella jokaisen selkänikaman välistä. Kuten totesin, perhosen alueella on näihin hermoihin kuuluvien hermosolujen solukeskuksia. Pannaan tänne nyt muodon vuoksi näitä näkyviin. Ja tuolla takapylvään alueella sensoriset, eli aistiimpulssit, kulkeutuvat kohti aivoja. Etupylvään alueella puolestaan motoriset viestit kuskataan aivoista lihaksistoon. Toisinaan sensoriset impulssit aiheuttavat meissä refleksejä, liikkeitä, jotka tapahtuvat automaattisesti. Ja tämä perustuu siihen, että täällä perhosen alueella on myöskin välittäviä hermosoluja, jotka kuljettavat täältä edellisestä hermosolusta tulevan impulssin sen ollessa riittävän voimakas suoraan tällaista oikotiereittiä pitkin tuolta takapylväästä tänne motorisia impulsseja välittävään etupylvääseen ilman, että sen impulssin tarvitsee tässä välissä käydä lainkaan aivoissa. Tämä on nimeltänsä refleksirata ja siinä keskeisenä asiana on välittävät neuronit, eli välittävät hermosolut selkäytimen perhosessa. Tietenkin tuo aistiinformaatio, joka refleksin laukaisee, kulkee takapylvässä myöskin kohti aivoja. Mutta kun etäisyys täältä takapylväästä kyseisen nikaman välin kohdalla etupylvääseen on hyvin lyhyt, niin tuo sensorinen impulssi laukaisee motorisen impulssin nopeammin kuin kestää sen kulkeutuminen aivoihin. Ja näin me itse asiassa huomaamme tehneemme jonkun liikkeen, ottaneemme vaikka käden pois kuumalta levyltä jo ennen kuin se ehtii meidän tajuntaamme.